Kauppalaivojen kuljettamat tonnimäärät lisääntyvät vuosi vuodelta maassamme. Lastin ja miehistön turvallisen perillepääsyn edellytyksenä ovat laivojen hyvä kunto ja miehistön pätevyys sekä henkinen vireys. Myös laivoille annettuja turvallisuusmääräyksiä täytyy noudattaa tarkasti. Määräysten ja asetusten eräs suomalaisista valvojista on merenkulun tarkastaja Gunnar Peippo Kotkan merenkulkupiiristä. Suomi on jaettu 6 merenkulkupiiriin, joista rannikolla on 5 ja sisävesillä niin sanottu sisävesipiiri. Ja Kotkan merenkulkupiiri käsittää alueen Porvoon maalaiskunnan Sjöldvikin satamasta itärajalle, eli satamia ovat Sjöldvik, Isnes, Lovisa, Kotka, Hamina. Ja merenkulkupiirien tehtävänä, pääasiallisena tehtävänä on merenkulun turvallisuuden valvominen. Ja tässä tehtävässä merenkulkupiirissä on merenkulkupiirin päällikkönä toimiva piirimerenkulun tarkastaja, sitten on apulaistarkastajat, on satamakatsantomiehiä kaikissa satamissa ja lisäksi on muutama satamatarkastajan tittelillä varustettu sivutoiminen mies. Ja piirin alaisuuteen kuuluu myöskin erilaiset katsastajat, koneiston, rungon ja merikelpoisuuden katsastajat, paineastien tarkastajat ja semmoiset. Ja tämä merenkulun tarkastajan työ, niin se on eräänlaista merenkulun poliisipäällikön tehtävää, eli pääasiallisesti valvotaan, että kaikkia voimassa olevia lakeja ja asetuksia noudatetaan niin koti- kuin ulkomaisissakin aluksissa, ja erityistä huomiota kiinnitetään aina oman piirin aluksiin. Li Xiang, 1 Panama. Onkohan alus tullut tarkastettua? Merenkulun tarkastustyössä on koko ajan säilytettävä terve järki mukana. Lait ja asetukset ovat tietysti ehdottomia, mutta sovellutusta voidaan aina terveellä järjellä tarkastella. Asiahan on niin, että itse asiassa ei ole olemassa semmoista laivaa ja alusta, joka täydellisesti kaikki pykälät pilkulleen täyttäisi. Merenkulun tarkastajan päivittäiseen rutiiniin kuuluu satamakierroksilla valvoa, että alukset ovat kunnossa ja että niitä ei lastata syvempään kuin mitä sallittu lastimerkki määrää. Ja tämä lastimerkin synty on tullut Englannista, jossa semmoinen parlamentaarikko kuin Plimsoll aikanaan sai aikaan lain, että laivojen lastimäärää rajoitettiin kylkeen merkatulla merkillä, ja tämä ympyrä on vieläkin nimeltään Plimsollin merkki. Ja siinä sitten nämä vieressä olevat sakarat ratkaisevat aina, mikä missäkin tilanteessa on sallittu. Ja näitä niin sanottuja ylilastauksia kuitenkin nykyaikana sattuu aika paljon. Ja aina ahneus voittaa terveen järjen. Ja syitä näihin tämmöisiin ylilastauksiin, niitä löytyy yhtä monta kuin miehiäkin. Ja muun muassa tässä muistuu mieleeni semmoinen tapaus tässä muutaman vuoden takaa, kun hyvin tuntemani tanskalainen päällikkö oli lastanut puutavaraa yli sallitun merkin, ja tullessani alukselle ja määrätessäni sitten purkamaan liikalastin kysyin häneltä, että kuinka sinä nyt oikein tässä näin paljon lastasit, kun tiesit, että minä kuitenkin tulen tätä lastia katsomaan. Niin päällikkö vastasi mulle hyvin pettyneenä, että
Minä tosissaan luulin, että sinä olet lomalla, koska meklari sanoi, että merenkulun tarkastaja on lomalla. Satamassa olevat laivat ovat turvassa, mutta laivat ovat tarkoitettu kulkemaan merellä joka säässä kaikkina vuoden aikoina. Kehittyneetkään laitteet eivät yksin riitä takaamaan laivojen turvallista kulkua. Laitteiden kuntoa valvovat viranomaiset. Merimiesten mielenkuntoa ja vireyttä ylläpidetään lakisääteisen merimiespalvelutoimiston välityksellä sekä yli 100 vuotta toimineen merimieslähetysseuran toimesta eri puolilla maailmaa. Entisen merimiespastori Ismo Saarikosken jokapäiväinen juoksulenkki kulkee Lea ja Gunnar Peipon omakotitalon ohi Haminan Pappilansaaressa. Peipon mieltä lähelle tuli missioni, kuten merimieslähetyksen toimipaikkoja merimieskielellä kutsutaan, jo merimiesajoilta Englannissa. Kosketus missionityöhön käy nykyisellään mukavasti omalla kotipaikkakunnalla oman portin pielessä. Minä käyn hakemassa lehen saman tien. No terve! Olipa kiva, että näin, kun olisi vähän asiaa. Alkaako uusi syksyllä? No kyllä se pitää vissiin taas marraskuussa aloittaa. Pari ilmoittautunutta on jo ja kyllä niitä lisää tulee aina. Kattelin tuossa lähtiessä kalenterista, että 5. päivä marraskuuta olisi maanantai, että sopisiko alkaa silloin? No kyllähän se maanantai sopii oikein hyvin. Tähän saakkakin on sopinut. No mäpä varaan sen sulle. Okei, tehdään näin. No terve! No, terve. Minä lupasin taas aloittaa Ismo Luuven kipparikurssi marraskuun alussa. Mikäs tämmönen kipparikerho oikein on? No se kipparikerho on eräs merimieslähetystyön muoto Haminan seurakunnassa. Mitä se olet tullut mukaan tähän merimieslähetystyöhön? No se on semmonen pitkä juttu. Minä olin FA vanhas Patrias vuonna 1948, kun oltiin Lontoota lähestymässä, kun minulta puhkesi yhtäkkiä umpisuoli ja minä jouduin sitten kovalla kiireellä ihan tajuttomana vietiin sitten sinne Soritokasta St. Olaus Hospitaaliin sairaalaan ja siellä sitten minä makailin ja pastori Pohjanpirkka, joka oli silloin merimiespastorina siellä, niin hän kävi joka päivä minua katsomassa, tai sitten ainakin Holmbergin Kalle vahtimestari, jos ei Oiva Pohjanpirkka kerinti. Ja siitä saakka mulla on niin kuin semmoinen lukkarin rakkaus merimieslähetykseen ja jäänyt eräänlainen velka maksamatta. Siellä sairaalassahan minä makailin sitten pitemmän aikaa ja sieltä on monenlaisia muistoja. Muun muassa muistan yhden semmoisen päivän, kun oli niin sakea sumu, että kun Pohjanpirkka tuli minun katsomaan, niin se tunnelin seiniä myöten kopeloimalla tuli sieltä joen toiselta puolelta sitten sinne Rotherhithin puolelle ja poliisi oli pysäyttänyt useamman kerran ja käskenyt sisään, mutta kun hän ilmoitti, että hän on pappi, niin sitten hän sai jatkaa ja tuli minun katsomaan. Ja minä sitten olin niin kuin torkuksissa vielä siinä aamuna sitten, kun heräsin yhtäkkiä, niin huone onkin niin kuin savu täys, ihan täys sumus myöskin sisällä ja lamput palo niin kuin kuu siellä sumun keskellä ja yhtä äkkiä sumusta alkoi ilmestyä semmoinen valkoinen heiluva hahmo ja minä ajattelin, että näinköhän tästä tuli nyt lähtö tuonne yläkertaan, kun minä luulin, että enkeli tulloo sieltä minua niin kuin hakemaan, mutta sitten näin, että sillä oli mustat sukat, ja tiesin, että englantilaisilla sairaanhoitajilla niillä oli siihen aikaan mustat sukat, ja siitä huomasin sitten, että ei se tällä kertaa vielä se lähtö ollut, ja sitten kohta Pohjanpirkka tulikin taas juttelemaan ja haasteltiin. Sitten kun minä tänne maihin jäin ja tulin seurakuntatyöhön mukaan, niin yhden kerran ruvettiin sitten ihmettelemään, että mistä me saataisiin niin kuin varoja kerättyä muillakin tavalla kuin kolehdilla ja myyjäisillä, niin merimieslähetyksillä. Ja minä esitin, että minä kun tässä olen merenkulun tarkastajana, niin minähän voisin ruveta opettamaan huviveneen kuljettajia, niin silloin tulisi niin kuin työ ja huvi saman tien hoidettua. Eli
opetetaan hyviä merenkulkijoita tänne rannikoille ja sitten otetaan niiltä pieni kurssimaksu ja se maksu tilitetään merimieslähetysseuralle. No niin, sitten tästä laiturista lähtiessä niin täytyy huomata aina, että väylällä ei kulje ketään, että pääsee hyvin lähtemään. Sitten vaan köydet irti ja perää ulos ja lähdetään. Huviveneilijöiden määrä on viime aikoina tuntuvasti lisääntynyt ja veneilijät käyttävät usein samoja kulkuväyliä kuin kauppalaivat. Veneilijöiden merenkulun taitojen kohentaminen lisää omalta osaltaan merenkulun turvallisuutta. Tämmöisissä kapekoissa niin on syytä ajaa aina hiljaista vauhtia, ettei häiritse rannalla olevia. Ja silloin kun maata on näkyvissä, niin on aina parempi ajaa maamerkkien mukaan kuin kompassin mukaan. Ja väylässä aina väylän oikeata laitaa niin, että vastaantulijoillakin on hyvä tila kulkea. Ja nyt olisikin ehkä hyvä jo, että Pirjo tulisi ruoriin. Tulepas Pirjo ruoriin siitä ja ohjaalle nyt. Ja punainen viittahan tuossa jätetään sitten tänne oikealla puolella, nyt kun ollaan merelle päin menossa tätä lateraaliväylää ja vihreät jätetään vasemmalle. Nyt sopii jo kääntää vähän tänne oikealle. Reilusti vaan niin, että tottelee. Ja nyt tuosta punaisen ja vihreän viitan välistä ota jo takaisin. Näin menee oikein mukavasti menee ja tästä vaan tuota porttia kohti. Tässä vaiheessa voisi jo vähän lisätä vaikka vauhtiakin, niin laivat ottelee paremmin ohjausta. Tuosta kahvasta vähän lisää vauhtia, niin hienosti menee. Tämmöisessä tilanteessa sit, jos tulee näin kapeassa portissa vastaan, niin silloin on aina otettava ihan tänne oikeaan laitaan, että vastaantulijolla on mahdollisuus. Ja jos on niin tiukka tilanne, että ei kaksi mahdu yhtä aikaa, niin silloin täytyy muistaa ne meriteiden säännöt, että pienten alusten on pysyttävä pois suurten tieltä ahtaalla väylillä. Ja tässä tämä on tyypillinen semmoinen niin sanottu ahdasväylä ja huvipurjehtijan on aina pysyttävä pois kauppa-aluksen tieltä. Merenkulun tarkastaja joutuu työssään kiinnittämään huomionsa moniin yksityiskohtiin. Kaikki ne ovat laivan turvallisuuden kannalta tärkeitä. Joskus esiintyy erimielisyyttä laivan kunnon suhteen, mutta tarkastajat ovat lahjomattomia työssään. Vielä vaikeampaa oli yli 100 vuotta sitten, jolloin Plimsoll yritti saada hallitukset hyväksymään lakiesityksen laivojen lastauksesta sallittuun syvyyteen. Plimsollin jälkeen on tapahtunut paljon. Virheellisesti ahdettua ja liian raskasta lastia, merikelvottomia aluksia ja alimiehitystä näkee yhä harvemmin. Uivat ruumisarkut alkavat olla menneisyyttä. Mutta yhä tarvitaan merenkulun tarkastajia, joiden tehtävänä on valvoa hengen ja omaisuuden turvallisuutta. Heillä on oikeus pysäyttää laivoja satamaan tarkastusta varten ja tarvittaessa nostaa syyte epäkohdista. Puutavarakansilasteja lastaavia laivoja tarkastetaan erityisen tarkasti ja tällöin kiinnitetään huomiota muun muassa kansilastitukien vahvuuteen, samoin kiinnitysvaijereihin ja kiinnityskettinkeihin. Ja erityisesti talviaikana pidetään huolta siitä, että kansilastin korkeus ei ylitä sitä sallittua 1/3 aluksen leveydestä.
assistant. Thank you, thank you. And here is the book. Well, let's see. Load line survey. February 83, February 84, and this is here you will see. Well, okay, construction certificate. Oh, yes, February 83. Niin, tässä tarkastetaan aluksen turvallisuuskirjat. Ensinnäkin rakenneturvallisuuskirja, varusteturvallisuuskirja ja radioturvallisuuskirja sekä lisäksi lastiviivakirjat ja erilaiset öljysuojatodistukset ja muut sen sellaiset. Ja näissä tarkastuksissa myös pistokokeena tarkastetaan päällystön pätevyyskirjat. Ja silloin kun näitä kirjoja tarkastettaessa ilmenee tai silmä sanoo jotakin puutteellisuuksia, niin ryhdytään suurempaan tarkastukseen ja tarkastetaan esimerkiksi pelastusvälineiden kunto ja sen sellainen. Ja saatetaanpa tutkia myöskin aluksen konehuone ja sen konelaitteiden ja paloturvallisuus, palosammutuslaitteiden kuntoa ja niin edelleen. Well, Captain, there we have the sail and the mast seems to be in good condition, and here we have the food. Date is December 1, 82 and in force November 30, 85. The compass seems to be in good condition, but we have some steel here and we have north there, and now the compass shows there, but it's okay. Thank you. Well, Captain, I think everything is in good condition and I'm quite satisfied. Maailman merillä kulkee paljon laivoja, joiden isännät pyrkivät saamaan mahdollisimman suuren hyödyn laivoistaan. Joissakin maissa saattavat merenkulun tarkastukset olla vain muodollisia. Suomalaiset merenkulun tarkastajat ovat tunnettuja ammattitaidostaan ja tunnollisuudestaan. Heidän työnsä tunnetaan maamme rajojen ulkopuolellakin, heidät tiedetään ammatissaan lahjomattomiksi.